Tomi Petrescu, nyt on hymy herkässä. Kotivoitto 1-0 Kupsista ja teit maalin Pilkusta. Kerro siitä maalista. Miten tilanne syntyi? Et sitä itse aiheuttanut, mutta... No, mä en ihan tarkalleen muista miten syntyi, mutta ladan kaadettiin. Se haastoi hyvin ja pallo Pilkuun ja mitä siellä oli vanha tuttu psykomaalissa, niin tiesi mihin kannattaa laittaa. Joo. Minkälainen ottelu oli Ilvekselle? Taisteluottelu. Kyllä kaikki propsit pitää antaa maalivahille, puolustukselle ja keskikenttä. Kyllä oli tärkeä pitää nolla, että saatiin se yksi maali ja sitä kautta sitä voitti. Nyt Ilveksillä hyvä flow päällä. Mariehamnissa nolla peli itselle ja pistejä. Nyt taas nolla peli täällä Tammelassa. Pisteitä tulee nyt. Joo, totta kai se on tärkeää, että ollaan päästetty paljon maaleja, eniten varmaan koko sarjassa. Niin se on tärkeää, että saadaan pidettää nolla. Sitä kautta meillä on mahdollisuus ottaa 3 pistettä. Jos päästetään 3 per peli, niin tosi vaikea saada kyllä pisteitä. Minkälainen fiilis tänään oli pelata Tammelan yleisölle? Upea yleisömäärä taas teille. Ainahan täällä on hieno yleisö. Tää on hieno futista. Kiitos. Kiitos.